If there's a prize for rotten judgment, I guess I've already won that. Ma nessun uomo vale tanto. Di delusioni ne ho avute troppe. Kuule sydäntäsi, hän on maa ja taivas sulle, etkä järjelläsi. Tuota sano kaivaille, meitä et sä petä. Tiedän kyllä, ketä tässä kaivataan. Ezen lehet szerelem, de olyó. Se hodně vode, Nie скажу вам, что я влюблена. So bene come andrà a finire, ed i pensieri miei vanno. Io sento dentro, puoi fidarti, mentre la testa mia non lo fare. Valhetunne se on. Jaha, okei. Miksi naurat sä tähän? Mut näy, se ei rakasta, mä en